Pysyttelee kaukana ikkunoista. Mä haen vähän eri kulman tonne. Ollaanko me alueella? Ollaan. Ollaan. Nois. Tänne voi alkaa tulla porukkaa kohta. Saatana paska paikka. Nyt on hyvä paikka. Oho. Joo, lagaa mua vähän lähemmäs tuota reunaa. Ei saatana! Mitä vittua?! Äijä melkein hyppää alas. Mitä vittua?! Mä hyppäsin alas omassa ruudussa, sitten mä teleporttasin takas tänne ylös. Nyt sä menet takas alas! Sä hyppäät alas! Nyt sä kuolit. En kuollut. Nyt mä oon down. Mitä vittua?! Mitä vittua?! Tuu Lassi. En mä missään vaiheessa kävellyt tänne. Mä oon downis tässä katolla, tuu auttaa mua. Oi. Ei saatana. Mitä vittua peli?! Meillä nyt kusettaa tän takia. Mitä vittua?! Ei vittu, mä en taida päästä sinne. Sä pääset täältä vestipuolelta pääset Ei tosta. se oo ongelma, että mä en pysty liikkuu, kun mä teleporttaan takas aina. Mitä vittua?! En mä pääse sinne, mä teleporttaan takas. Damn. Ei, morjes peli. Vittu nää servut on hyvät. Joo, en mä pääse liikkuu. Mitä vittua?! Syösinkö mä hyppää tästä? Nais pystyy, en mennä tänne HP. Menetin vasta. Mä myöhään tuli HP. Kerkeinkö? Juoksen. Ei voi ampua mua. Vittu. Mä bukaan. Mulla on milli HP. En mä pääse juoksemaan. Älä teleporttaa enää. Pääseekö sinne katolle ihan tulee rappusia? No ei vittu, ei tätä pääse tänne katolle. Vittu, mä ryömin alas täältä, mä varmaan kuolen. Mä saan oven auki. Nais. No mutta et sä pääse tänne katolle, enkä jos mä tipun täältä, niin mä varmaan kuolen fall damage. Kokeile pystytkö sä ryömin pois sen. Hello! Tuu nyt äkkiä. No mä tulin jo omalla ruudullani. Et oo mun ruudulla vielä. Mä tulin jo toisen kerran. No mä oon kolmannen kerran. Nyt sä tulit. Mä en pysty revivaan. Noniin, mä revivaan. Älä nyt liiku enää. Ei mitään, he liikkuu poispäin musta. No en mä liiku vittu. Vittu mitä paskaa! Ei! Mä teleporttasin pois. Pysy sä, älä sä liiku. En mä liiku yhtään, mulla on kädet irti näppäimistöstä ja hiirestä. Ei vittu, mä teleporttaan aina pois sun luota. Hiilaa nyt vittu! Ei on niin helppoa. Hiilaa! Mä oon jossain 5 sekunnissa. Ei, mä teleporttasin taas. Joo, GG-peli. Joo, nyt teleporttaa koko ajan mua pois sun luota. Nyt on viimeinen chanssi. 8, 7, 6, 5 ja teleporttasin. Joo, GG. Kuoliks mä jo vai? No et. Mä ammuin. Nyt mä kuolin. No saapa ainakin 4 tähtää. Voi vittu. Mä pystyn poimiin niitä. Et on nyt tosissas servu. Tää